Mites menee? Loistavasti. Olennaisempi kysymys on, miten sulla menee. Loistavasti. Jaa? Jäi sen kuoren alla olikin tosi villi Mimmi. Haavoittuvainen nainen, joka kaipaa miehen läsnäoloa ja läheisyyttä. Näin lähelle tätä hävinnyt vetoas. No hyvä, onneksi olkoon, mut lähellä ei ole mukana. Lupasko se? Lupaisiko se mitä? No lupasko se puhua pikkuserkulle, että taloyhtiö peruu ukaasimme aukioloajoista? Ai niin se. Ai niin se? Kristus Markus, sä et ole nyt tosissa. Sä et ois puhunut sille. Kaveri on kuumana kissaa taputtelemassa. Meillä oli eilen parempaakin puhumista. Siis Mutta kyllä mä luulen, että se on jo kypsä siihen. Se ei luvannut siis vielä mitään. Ei vielä. Jumalauta, jätkä, et sä nyt tajua, että meillä alkaa olla kiire. Nyt meet hoitaa sen asian kuntoon. Mä menen iltapäivällä. Mä en usko, että se on vielä vastaus kunnossa. Se veti läppää kuin miehet. Sä näytät ihan hirveältä. Kiitos Hanna, just ton mä halusin kuulla. Älä nyt viitti. Oliko teille edes hauskaa? Meillä. No sulla ja mikä sen nimi nyt oli? Markus. Siitä oli varmaan tosi hauskaa katsoa, kun mua nöyryytettiin. Mulla oli kyllä elämäni hirveä ilta. Eli sä et aio tavata sitä enää. No en aio tavata. Paljon vetoo, niin nyt se on siellä oven takana kukkapuskan kanssa pyytämässä anteeksi. Niinhän ne aina menee. Kuule Markus on ihan syytön siihen, että illasta tuli katastrofi. Hyvää päivää. Mitäs asia? Patologialaitos haluaisi tietää, mihin Tyyne Puustisen ruumis toimitetaan. Aha. Niin ymmärtääkseni te olette luvannut hoitaa vainajan asioita. Mä soitin muutaman nimen läpi tämän Tyyne Puustisen testamentista, mutta kaikki on jo kuollut. Tulkaa ihmeessä sisään, niin katsotaan mitä asialle voi tehdä. Hei, ootte sitten kuullut mitään uutisia siitä murhasta? Ei. Onko siinä tapahtunut jotain? No ei jo. Sehän tästä just merkillistä onkin. Siis tässä jutussa on jotain hämärää. Niin, murhat nyt tuppaa olemaan vähän hämäriä. No joo, mutta miksi poliisi ei tee mitään? Kyllä ne tekee. Mä oon ihan varma. Tai siis mä tiedän, että ne tekee. Ai, Ei faija mitään tiedä. mitä ne tekee? No, viime aikoina on ollut kovasti kiinnostuneita siitä Salinin pojasta, siitä Sakusta. Se on ollut pitkään kuulusteltavana. Isä, hei, mitä nämä maksaa? Meiltä ne kyseli siitä puukosta, jonka kahvaan oli kaiverrettu äskirjaan, ja luuli sitä meidän Sepon puukoksi. No, eikö sulla nyt ole silmiä päässä? Se hintahan on siinä kannessa. Sehän on täytynyt olla Sakun puukko. Niin kai sitten joo. Siis Sakusali. Mihin tää maailma on? Vaikka oissa se pitänyt arvata. Kiitti sulle, mut kaikki pitää Sakua murhaajana toi jälkeen. No mitä mä nyt tässä on tehnyt? Mähän kerron vaan totuuden. Tolle kun kerroit, niin yhtä hyvin olisit voinut laittaa lehteen ilmoituksen. Nyt sen tietää kaikki. Entäpä jos se oli Saku? Jeesus. Moi! Voinko mä jotenkin auttaa? No moi. Kiitti, mutta musta tuntuu, että Saku sä näe. Hei, pistä auton ovet sit lukkoon ja tuo noin loput. Yes. Kiitti muuten vielä hei tästä kaulasta. Se on mun nytkin kaulassa. Täällä paidaa olla. Aha. Se on eka koru, minkä mä oon koskaan saanut. Voisit sä vähän väistyä, että mä saan tän kiinni. Mitäs täällä tapahtuu? Olen juovuksissa ja aion ottaa tämän henkilöauton luvattomasti käyttööni. Hävytön. Jumaleissa, nämä on tosi upeita. No mitä mä sanoin? Kyllä Katja nää hommat hanskaa. Eikä maksa mitään. Hei, vie Katja kaiken tämän orjatyön jälkeen edes syömään. No johan mä vein sille ruokaa. Aki, sä vet sille hampurilaisia. Okei, mutta sen sisko lähtee mukaan. Tuu säkin. Sori, mutta mulla on kiireempää tekemistä. Ja mun mielestä sun pitää mennä nimenomaan Katjan kanssa. Musta tuntuu, että teillä on juteltavaa keskenään. Vie se jonkin vähän parempaa mestaa. No okei. Sponsori päättää, mutta mitä sä oikein tarkoitat, että meillä on puhuttavaa? Mä oon sanonut sulle. Hei, mä en oo luvannut sille, mitä mä en oo vihjannut, mitä mä en oo yrittänyt, mitä... Se ei poista sun vastuuta. Tai minkä mä voin sille, jos se ihastuu muhun? No voit sä ainakin puhua sille niin, että se tietää, missä mennään. No okei. Mut sen pikkusisko Jenni on aika veikeän näköinen pikkumuikki. Ois poliisit muuten ollut sun vielä yhteydessä? Ei.
Ensin viedään hirveellä kiireellä asemalle ja uhkaillaan, sit menee monta päivää, ettei mitään. Onkohan se joku niitten taktiikka? Ai, et mä tunnustaisin. Kohta mä tunnustan 100 murhaa, että tää kyttäys loppuu. Ullasta ei muuten olisi vakoojaksi, se on hinkannut noit portaat jo varmaan 5 minuuttia. Aika vähän uskottavaa. Epäilyksiä herättää jo se, että se ylipäänsä hinkkaa jotain. Onko se tosiaan niin tylsää, että se jotain kiksei meidän kyttään? Hei, toi Jukka varmaan jo ihmettelee. Nähdään. Joo, moi. Nuori herra menee vaan. Mitä sekoilet päästä? Kuules tyttö, sun kannattaa varoa tuota poikaa. Mitä sä tarkoitat? Siis minä en voi sulle nyt muuta sanoa kuin, että varo ittees ja kato etees. Siis minä olen sen verran maailmaa nähnyt, uskon minua, tosta pojasta ei mitään hyvää seuraa, pelkkää harmia vaan. Sä et tajuu mistään mitään. Saku on ihan hyvä tyyppi. Mä yritin tavoittaa testamenttiluonnoksessa mainittuja henkilöitä, mutta ketään heistä ei ole enää elossa. Hirveetä. Ikävä kuulla. Mitä sillä ruumiille oikein tapahtuu? Täytyy se jossain vaiheessa haudatakin. No, tällaisissa tapauksissa sosiaalitoimisto hoitaa hautaamisen. Eli halvin mahdollinen arkku ja lyhyt siunaustoimitus, jos henkilö kuului kirkkoon. Tosi kurjaa, kun tietää, että Tyyni oli julkis ja kaikkea. Niin katoavaista on maallinen maine. No, kiitos kuitenkin vaivannäöstä. Asia lienee näiltä osin loppuun käsitelty. Hei, odottakaa vielä. Kai me nyt voidaan asialle jotain tehdä. Yritetään vielä löytää joku. Hanna, mistä? En mä tiedä. Jos ei ole ketään. No ei kukaan voi olla niin yksinäinen. Valitettavasti näitä aina joskus tulee. Näkemiin. Näkemiin. Ei mä tiedän. Järjestetään mene hautajaiset. Näytit sä Markukselle niitä? Joo, sekin dikkas niitä kybällä, sen takia mä tulinkin. Terve! Palkkioksi hyvin tehdystä työstä. Haluaisitko lähteä syömään? No ei sun tarvitse, toi oli niin kiva toi työ. No ei sitten. No, tulisit sä. Se olisi mulle tosi tärkeää. Okei. Mä menen vaihtaa vaatteet, niin lähdetään sit heti. Lähtisit sä mukaan? Jos sä välttämättä haluat. Toni kans. Kiitos, ei mä tarjoa tää väliin. Kun ihan tosi, mä tarjoan. Tulisit nyt. Hyvä mies seuraa ei ole koskaan liikaa. Please. No mä lähden. No, kerro jotain sun bisneksistä. Ei niistä ole mitään kerrottavaa. Ostat sä vai myyt sä? Tavaroita vai palveluja? No vähän sitä sun tätä. Tuohan kuulostaa ihan autovaras läpältä. Vaikka mä sitä ihan usko. Vai? Kerro nyt. Sähän voisit Aki kertoa, mitä sä oot aikaisemmin puuhailu ennen tätä kahvilaa. Pikkulinnut kertoo, että sä oot aika kova jätkä omalla alallasi. Niinkö? Sepä imartelevaa. Sen takia mä vaan hitsaan tästä, että musta tuntuu, että meistä voisi olla hyötyä toisillemme. No nyt mulla on ainakin hyötyä susta. Maksa ja malja. Samalla alalla me ollaan, tavallaan. Niinkö? Mulla ei ole kyllä tietääkseni mitään tekemistä ravintola-alan kanssa. Bisnestä tekemässä. Ai niin. Niin, no siinä mielessä kaikki maailman ihmiset on samalla alalla. Ja tavallaan sukuakin keskenään. Aatamin ja Eevan kautta. No joo. Mua kiinnostaa tietää, mitä sä tarkalleen ottaen teet. Mä olen imarreltu, mutta en siltikään aio pitkästyttää teitä ja itseäni jollain arvopaperikauppajutuilla. Mutta mä aion pitkästyttää teitä kaikkia vielä mukavilla jutuilla stadin makeammasta kahvilasta. Hanna, mä ymmärrän, että sulla on surku sitä naista, okei. Ja mä ymmärrän, että susta tuntuu pahalta, kun se kuoli ja sille ei ole ketään, okei. Mutta mä en ymmärrä, ketä sä luulet auttavassa järjestelemään sille hautajaiset? Ehkä itteeni. Nyt mä en ymmärrä. Jos mä olisin Tyyne, niin mä haluaisin, että joku tekisi mulle ihan sama. No voithan sä sinne hautajaisiin mennä, vaikka mä ymmärrän, mitä järkeä siinä on. Ethän sä edes tuntenut koko naista. No kyllä mä tavallaan tunsin. Kun mä luin niitä sen päiväkirjoja ja kirjeitä, niin mä aloin tutustua siihen. Ja nyt mä ajattelen kaikista arkipäiväisistä asioista, että mitähän se tästä ajatteli se tästä. Tyyne halusi isot hautajaiset. Se halusi sinne Tapio Rautavaaran laulamaan isoisän olkihatusta ja kaikkea.
Kuule, Tapio Rautavaara laulaa siellä, missä kaikki hautajaisvieraatkin. Meidän on järjestettävä ne hautajaiset. Mulla ei ole mitään tarvetta alkaa itkeä jonkun vieraan ihmisen haudalla. Laitetaan ilmoitus lehteen niin, että kaikki voi nähdä sen. No jos ei ole ketään. Entä jos on? Ei sellainen ilmoitus paljon maksa. Kuolin ilmoitukset, ne on monta tonnia. Vaikka yleensä tommoset kyllä otetaan vainajan jäämistöstä. No niin, eihän siitä tule meille mitään kuluja. Mulla ei ole kerta kaikkiaan mitenkään aikaa nyt. Kyllä mä tiedän, että sulla on. Sulla oli tänäänkin varaa pitää rokulipäivä. Entäs se olisi sun mummos? Entäs se olisi sun äitis? Okei. Mä suostun. Vaikkei tässä kyllä nyt mitään järkeä tunnu olevan. Joo, mut hei, tää ja tähän. Seuraavan parin vuoden aikana mulla olisi tarkoitus avata Helsinkiin ainakin 2 uutta kahvilaa. Kuka sitten pitää huolta tästä sun ensimmäisestä kahvilasta? No vaikka sä. Mä palkkaan tommosia lahjakkaita ihmisiä mulle ravintola vastaavaksi ja sä kehoida itse kaikki suhteet ja avaan uusia mestoja. Ei sulta ainakaan intoa puutu. Eikä ideoita. Seuraavan 5 vuoden aikana mulla olisi tarkoitus saada tänne Helsinkiin 4 kahvilaa ja sen lisäksi vielä 1 Turkuun, Tampereelle ja Ouluun. Saanko mä sit suunnitella ne kaikki? Saat. Kunnianhimoisia suunnitelmia. Vaatimattomuus ei kuulu mun paheisiin. Niin. Varsinkin kun tietää, että jotain uuden median systeemejä lukuun ottamatta kaikki firmat pääsee ensimmäisen 2 vuoden aikana korkeintaan omille. Sitä ennen voi laajentaa korkeintaan velaksi, jos sellaista sattuu saamaan. Mä poistun, jos ette pahaksenne. Mulla on vielä töitä tehtävänä. Kiitos kaikille, oli oikein mielenkiintoinen ilta. Hei! Ilta on vielä nuori. Toni ja Jenni, antakaa mä esittelen teille mun kahvila. Joo, se olisi tosi kiva. Kiitti, mutta mä taidan jättää väliin. Hei, kyllä sä vielä ehdit homehtua niille raportteisparissa. Tuu nyt. Näkisit, mitä Katja on suunnitellut. Moi. Hei. Eiks kukaan halua tietää, mitä mä oon koko päivän touhunnut? Ei. No? Mä oon vähän järjestellyt Tyynäpuustisen asioita. Mä ja Laura järjestetään se hautajaiset. Anteeksi, mitä? Tää on joku vitsi, eiks niin? Mä järjestän Tyynäpuustisen hautajaiset yhdessä Lauran kanssa. Hyvä idea, mutta siis miksi? Kun mä ajattelin sen elämää ja sitä, miten se kuoli, niin musta vaan jokainen ihminen on sen arvoinen. Sano vielä, että jokaisella on oikeus hyvään elämään. Kuule Saku, mä olisin oikein iloinen, jos sä pystyisit auttamaan mua niissä järjestelyissä. Ahaa, tällä tavalla mä siis sovitan sen, että mä tapoin sen ämmän. Sitäks tarkoitat? Ei kukaan ole sanonut, että sä tapoit sen. Eikö? Mä sovitan välini parhaiten Tyynäpuustissa ja unohtamalla koko eukon. Hanna Kiltti, nyt meni kyllä pikkasen yli. Jälleen kerran. Huomenta, Ville Prinsessa. Venä vähän, mä tulen kiittämään sua eilisestä. Joo, ole hyvä. Hei hei. Mä en olekaan hetkeä ollut niin hauskoissa bileissä. Niin hilpeässä seurassa. No eihän sun seuraus olisi kestänyt selvinpäin. Auts, toi sattu. Mutta ei se mitään, mä en oo pitkävihainen. Kato, mä oon jo ihan unohtanut, mitä sä sanoit. Markus, panu helvetti. Mitäs jos mä tulisin tekemään sulle mun Dagen Eftari erikoisen? Se toimii aina. Juot pari sellaista, niin jo rupee taas hymyilemään. Kiitos, ei. Oliko sulla jotain asiaa? Oli. No mitähän se nyt sitten oli? Mitä sä olet ajatellut tehdä sen taloyhtiöasian kanssa? No mitäs luulet? No sä olet ajatellut soittaa sille sun isännöitsijä pikkuserkulle. Kertoo, että kahvilan vaikutus tähän kiinteistöarvoon on yksinomaan myönteinen. Eiks niin, prinsessa? Ihan mitä vaan, kunhan sä nyt annat olla rauhassa. Oot sä vielä tota mieltä sitten, kun sun krapulassa on ohi? Markus, häivy mun elämästä! Mia on ollut kuulemma susta viime aikoina kovasti huolissaan. Oho. Silja kertoo. So? Mian mielestä sä oot aihetta päähän potkittu sankari, jota kaikki epäilee eikä kukaan ymmärrä. Joo. Se on itse asiassa ihan totta. The story of my life. Onks teillä joku systeemi menossa? Mikä systeemi? No, systeemi.
Ei. Sääli. Mia on ihan naista typykkä. Aha, joo, niin on, mut systeemit sulla on kyllä päässäs. No, hyvä tietää. Katjan alkuperäissuunnitelman mukaan tähän piti tulla semmonen monimutkainen valosysteemi. Valokuituveistos. Niin, mutta osittain resurssien takia me päättiin hankkia tähän tämmönen tyylikäs ja yksinkertainen jalkalamppu. Vaikuttaa tosi kivalta. Mä alan varmaan hengata täällä joka ilta. Niin, mä väitän, että tää mesta tulee kolahtaa kyvällä tommosia trendikäisiä meneviin nuoria. Toni, mitäs mieltä sä olet? No joo, kyllä tästä varmaan tulee ihan kiva pikku kuppila. Luulet sä, että sä ja sun ystävien kaltaiset tyypit viihtyis tämmöisessä paikassa? Mitä te haette, kun te menette ulos? Naisia. No, hyvää atmosfääriä ja mielenkiintoisia ihmisiä. Miksei tämmönenkin paikka, jos sattuu olemaan kulmilla ja ei saa taksia? Tai siis, eihän tästä vielä kunnolla näe, että millainen tästä tulee lopullisena olemaan. Mun mielestä on prikulleen sitä, mitä menestyjät hakee. Tai tästä tulee. Siihen on ainakin pyritty. Ei, mut mä en voi muuta kuin toivottaa sulle hyvää onnea. Mut täytyy mennä. Ulla on hullu. Kuka? Ulla, se talkkari. Niin on. Toivottavasti Saku ei vaan ottanut siitä enempää stressiä. Mitä sä nyt oikein tarkoitat? Mä en ihan käsitä. Se Ulla oli aika outo tänään. Kello se tuli sanoa mulle, että mun pitäisi jotenkin pysyä erossa Sakusta, koska Saku on vaarallinen ja bla bla bla. Ulla, se niinku tuli sanoa sulle, kenen kanssa sä saat jutella, kenet, niinkö? Joo, sit se vielä luuli, että Saku yritti pölliä teidän autoa, kun se otti sieltä jotain ostoksia. No huh. Jos se nämää turpaa ei tukita, niin kohta kaikki luulee, että Saku on joku murhaaja. No milläs sen tukit? Sulla rautaisi ihan jees. Kyllä mä jonkun toisenkin konstin vielä keksin. Ei anna olla oikeesti, se vaan innostuu, jos sitä rupeaa yllyttää. Ei nyt mä tiedä, mitä tehdään. Saapahan Ulla vielä nähdä, mitä tapahtuu niille, jotka puhuu paskaa Saku Salinista. Hyvää iltaa, herra Nikkinen. Iltaa, herra Ekholm. Kuinka voin olla avuksi? Tarjoisitteko minulle lasillisen huurteista mainiossa kahvilassa? No voi, herra Ekholm. Mainio kahvilani ei ole juuri nyt auki, mutta jos sallitte, tarjoan teille jonkun toisen liikkeen tiloissa. Tottahan toki se käy. No, hoitako homma? Mikä homma? Lauran kanssa. Homma ei valitettavasti vieläkään hoitunut, mutta kyllä Laura sen isännöitsijä vielä hoitelee. Aukiolajat saadaan kondariin, no hätä. Yes. Juttelit sä muuten Katjankaan? Joo. 8. No, Tonia ja Jenni enkäs mukaan, mutta me mentiin sitten kaikki. Eli sä et oo jutellut sen? No en puhunut, mutta mä puhun vielä. Ja oikeesti ei oo sun ongelma. Noniin, mennään, mulla on jano. Sä sotket nyt monta asiaa, sano mun sanot. Sähän olit nopea. Mähän sanoin, että mulla on vielä duunia tekemättä. Mä taidan mennä saunaan. Meidän vuoro on vielä vähän jäljellä. Mä tuun kohta perässä. Mitä toi äsken oli oikein olevina? Anteeksi, mitä? Miksi sä olit niin tympeä Akille? En mä ollut mielestäni mitenkään epäkohtelias. Mä tajun, mitä sulla Aki vastaa. Ei se mitään pahaa tahdo, vaikka sen ideat onkin joskus vähän yliampuvia. Haluatko, että mä sanon suoraan sulle, mitä mä siitä jätkästä ajattelen? Ja sano. Se on ihan täys luuseri. Kun sä voit sanoa noin. Oletko, että meidän kanssa tekis duuni jonkun luuserin kanssa, hä? Okei. Voinhan mä olla väärässäkin. Toivottavasti onkin Katjan takia. Tälsmällä. Täh? Kuka siellä on? Mitä nyt? Katkes. Kuka siellä oli? En tiedä, mutta se sanoi, että mun pitää varoa suurta suutain tai muuten Muuten mitä? nirri pois niin kuin Tyyni Puustiselle kävi. Se oli se murhaaja. Se murhaaja soitti mulle.